Romaniasiantuntijatyöryhmä käsitteli syksyllä 2010 kokouksessaan romanien siirtolaisuutta sekä vapaata liikkuvuutta ja suositteli muun muassa, että Euroopan neuvoston jäsenmaat, mukaan lukien Suomi, huolehtivat siitä, että niiden kansallinen lainsäädäntö ja siirtolaisuuteen liittyvät politiikat ja käytännöt noudattaisivat kansainvälistä oikeutta. Erityisesti Euroopan ihmisoikeussopimuksen relevantteja artikkeleita ja Euroopan neuvoston suosituksia romaneihin ja siirtolaisuuteen liittyen kehittäessään kotimaisia politiikkojaan ja lainsäädäntöä. He myöskin viittaavat siihen, että Euroopan unioniin kuuluvat Euroopan neuvoston jäsenmaat vastaavat siitä, että kaikki romani syntyperää oleviin EU-kansalaisiin kohdistuneet toimenpiteet noudattavat EUn perusoikeuskirjaan kirjattuja periaatteita sekä unionin kansalaisten ja heidän perheittensä oikeuksia muuttaa ja oleskella vapaasti jäsenmaiden alueilla annettua direktiiviä yhdenvertaisuudesta, direktiiviä rodullisesta ja etnisestä alkuperäistä riippumatta annetun syrjintädirektiivin ohjeistuksia. Näitä maita myös kehotettiin tiedottamaan unionin kansalaisten ja heidän perheenjäseniensä oikeuksista ja velvollisuuksista, joista on säädetty edellä mainituilla vapaan liikkuvuuden tietoisuuden nostattamiskampanjoilla, kansallisten ja paikallismedioiden sekä muiden tiedotusvälineiden avulla. EU-kansalaisten oikeuksista tulisi antaa jatkossa neuvontaa jäsenmaissa. Ja näiden oikeuksien puolustaminen tulee kuulua tämän yleisen tiedotuksen piiriin. Paikallisia alueellisia viranomaisia näissä maissa tulisi myös rohkaista työskentelemään työnvälitystoimistojen, kansalaisjärjestöjen mukaan lukien romanijärjestöt, paikallisten työnantajien kanssa päämääränä integroida romanikansalaiset paikalliseen työelämään. Samoin heitä tulisi rohkaista luomaan sellaista kuntien välistä verkostoitumista, joista on erityisen paljon romanisiirtolaisia hyvien käytäntöjen vaihtamiseksi romanisiirtolaisuuden hallinnasta. Ajatellen tätä Helsingin kaupungin linjausta ja sen jatkoa, Euroopan neuvostossahan on myös niin sanottu alueellisten ja kuntaviranomaisten kongressi, joka on myös antanut samantyyppisiä ohjeistuksia. Tämä on itse asiassa kaiken kaikkiaan, jos sanoisin puheeni päätteeksi, niin hyvin hämmentävä tilanne meillä täällä Suomessa. Se on siinä mielessä hämmentävää, että esimerkiksi me romanijärjestöinä ja jopa minä henkilökohtaisesti romaniasiantuntijana olen vuosikymmeniä tehnyt työtä vähemmistöasioiden ihmisoikeuksien hyväksi ja tavallaan myynyt myöskin tätä Suomi-brändiä vähemmistö- ja ihmisoikeusasioiden asiantuntijamaana. Olen itse henkilökohtaisesti myöskin kokenut olevani hyvin ristiriitaisessa tilanteessa. Olen joutunut 2 kertaa EUn yhteyksissä, joissa edustan Suomen romaneita, muun muassa tässä EU-komission Roma Inclusion Platformissa vuodesta 2009 lähtien. Olen joutunut tilanteeseen, jossa minulta on kysytty, mitä Suomessa tapahtuu. Oletteko te muuttamassa Suomen vähemmistöpoliittista linjaa? Ettekö te enää haluakaan edistää ihmisoikeuksien, yhdenvertaisuuden, tasa-arvon näkemyksiä? Mitä muutoksia teillä on meneillään? Me olemme ihmeissämme. Minulta on kysytty 2 kertaa tätä sekä Euroopan neuvoston suulla, että myös komission kuuluvien ja parlamentista tulevien EU-meppien suulla. Se on ollut hyvin, hyvin ristiriitainen tilanne. En olisi halunnut edes myöntää, että me olemme käyneet tällaista keskustelua Suomessa viime aikoina ja että sisäministeriö on ollut laatimassa tällaisia etnisesti, kollektiivisesti syrjiviä lakiehdotuksia meillä täällä Suomessa, koska ne eivät todellakaan ole linjassa suomalaisten linjausten kanssa.